Moi! Mun nimi on Noora Kanerva. Tervetuloa ajamaan Corson XCO-radalle. Rata alkaa lyhyellä ja jyrkällä hiekkatien nousulla, joka lasketaan heti alas. Sen jälkeen 2 kallistetun kurvin kautta mennään ensimmäiseen kivikkoon eli Rock Gardeniin, jonka jälkeen tulee vähän sileämpää osuutta, josta löytyy myös parit hiekkakummut ja hiekkatietä. Okei, eli nyt ollaan radan keskivaiheilla ja täältä meiltä löytyy radan isoin droppi. Jos ei tykkää dropeista, niin tämän dropin pystyy kiertämään niin sanottua B-linjaa pitkin, joka on helpompi, mutta hitaampi. Tästä matka jatkuu sitten 1 kivikon kautta pariin pienempään droppiin, jota seuraa silta, jossa pääsee vähän vetää henkeä. Vähän kivisemmän osion jälkeen päästään tasaisemmille kallioille, jota seuraa droppi ja tiukka kallistettu kurvi. Sen jälkeen jatketaan matkaa sitten Rocky 1 ja 2, jotka on teknisesti haastavia. Nyt ollaan radan loppupäässä osiossa nimeltä Kanada. Kanadassa ensin seuraa tukinylitys, sen jälkeen droppi 2 puun välistä, jonka jälkeen tiukka kurvi ja uusi droppi 2 puun välistä. Sen jälkeen on hyvä olla pieni vaihde päällä, kun kiihdytetään jyrkkään ylämäkeen. Ylämäessä on mahdollisuus ohittaa ennen teknistä nousua kalliolle. No niin, nyt ollaan viimeisen laskun päällä. Tähän tullaan lyhyen hiekkatieosion jälkeen. Ja tässä laskussa saa jo nautiskella vauhin hurmasta ja viimeisenä tuolla laskun päässä olevasta hyppyristä saaduista vauheista. Siitä sitten muutaman ruohikkokurvin jälkeen mennäänkin joko uudelle kierrokselle tai maaliin. Se oli siinä. Nähdään kisoissa.